Mulla on lähipiirissä keliaakikko. Ja mä kysyin siltä joskus 15 vuotta sitten, että mitä se tarkoittaa. Mut sit mä en tarvitse kysyä yli 10 vuoteen. Vähän noloa ja tyhmää. Sitten se mun kaveri sai samoja tarjottavia joka kerta. Ei me kukaan haluta syödä aina samaa juttua. Hei, vaihtelu virkistää, etenkin ruoka-asioissa. Ehkä me suomalaiset ollaan vähän juloja vuorovaikuttaa. Me saatetaan ajatella, että onhan mä kysynyt jo keliakiasta. Tai keliaakikko saattaa ajatella, että onhan mä jo kertonut. Mutta me voidaan aina palata asiaan ja nostaa sitä uudestaan esiin. Myös gluteenittomat ruokamieltymykset muuttuu ajassa ja iän myötä. Voitaisko me palata asiaan? Kysyä mieltymyksistä, kertoa mieltymyksistä. Kysyminen on hyvä teko molemmille. Kun on terveyden takia tietynlainen ruokavalio, siitä kannattaa puhua suoraan ja kysyä. Aina voi oppia jotain uutta. Ja siitä voi seurata mukavaa vaihtelua kaikille. Puhutaan suoraan, eikö?